Mä jatkaisin vielä tällä nuorisoaiheella, mikä on myöskin hyvin lähellä sydäntä. Mä aloittaisin tämmöisellä NEET-indikaattorilla. Tämä on semmoinen, meillä on aikaisemmin puhuttu aika paljon nuorisotyöttömyydestä, mutta siinä työttömyysasteessa on niinku tietynlaisia ongelmia, kun puhutaan nuorista. Niin siihen rinnalle on tullut, aika usein käytetään nykyään tämmöistä NEET-indikaattoria, eli tarkoittaa niitä nuoria, jotka ei ole työssä, eikä koulutuksessa, eikä missään kurssilla tai harjoittelussa. Onko tämä kuinka monelle tuttu? Nostakaa kättä ylös, nyökytelkää, jos on okei. Okay. Sanotaan noin 60%. Eli tämä nyt vielä piirrettynä tähän näin, niin tällä mitataan nyt siis, että jos jaetaan koko meidän nuori ikäluokka työllisiin ja ei-työllisiin, ja sitten sen sisällä voidaan jakaa vielä niihin, jotka opiskelee tai ei opiskele, niin tämä NEET-ryhmä, NEET-aste, niin se viittaa näiden nuorten osuuteen koko ikäluokasta, jotka ei ole työllisiä ja jotka ei opiskele. Okei. Okay. Ja jos me katsotaan nyt sitten ulkomaalaistaustasten ja suomalaistaustasten nuorten tilannetta, ja tässä meillä on 15-29-vuotiaat, eli aika iso ikähaarukka, mitä me nähdään täältä näin, eli ne nuoret, jotka ei ole työssä eikä koulutuksessa, niin jos me katsotaan näitä yhteensä palkkeja, täällä nämä violetit palkit, niin huomataan, että ulkomaalaistaustaisista nuorista selvästi useampi on työn ja koulutuksen ulkopuolella. Ja sitten kun katsotaan sukupuolen mukaan, niin täältä nousee erityisesti nämä naiset, nuoret naiset. Ja tämä liittyy vähän siihen, mitä Hanna tuossa ehtikin aikaisemmin jo mainita, eli tämä nuorten naisten varhainen perheellistyminen. Ja se ei ole pelkästään niin kuin lapsen saaminen sinänsä, vaan usein näillä ulkomaalaistaustaisilla naisilla, useammin kuin suomalaistaustaisilla nuorilla naisilla, niin siihen lasten saamiseen liittyy se, että sitä ei pystytä sit yhdistämään siihen koulutuksen jatkamiseen tai työllisyyteen. Eli se on se, mikä täällä nyt niin kuin osittain tuossa tulosta selittää. No sitten meillä on toinen indikaattori. Tässä on vähän tiukempi ikäraja. 18-24-vuotiaat, ja tämä on tämmöinen koulunkäynnin varhain keskeyttäneet. Eli tämä tarkoittaa tuosta ikäluokasta niitä nuoria, jotka ei ole opiskelemassa ja joilla ei ole vähintään toisen asteen tutkintoa valmiina. Eli tällä me saadaan haaviin ikään kuin ne, jotka peruskoulun jälkeen ovat saattaneet ehkä aloittaa toisen asteen koulutuksessa, mutta eivät ole sitä saaneet valmiiksi, että ovat niin kuin keskeyttäneet sen, eivätkä ole jatkaneet missään muussa koulutuksessa, tai sitten eivät ole peruskoulun jälkeen aloittaneet ylipäätänsä mitään koulutusta. Eli hyvin tämmöinen niin kuin ongelmallinen ryhmä. Ja niin kuin muistetaan siitä edellisestä esityksestä, niin meillä tässä yhteiskunnassa se koulutuksen vaikutus työllistymiseen sit myöhemmin elämässä on tosi niin kuin vahva. Ja sillä perusasteen koulutuksella, niin sillä on tosi vaikea pysyä meidän työmarkkinoilla sit jatkossa mukana. Eli sen takia me ollaan huolestuneita tästä porukasta. No kun me verrataan näitä lukuja, niin me nähdään täällä ulkomaalaistaustaiset, suomalaistaustaiset, niin ulkomaalaistaustaisten nuorten kesken keskuudessa tämä on huomattavasti yleisempää kuin suomalaistaustaisten osalla. Ja täällä sitten taas nousee, kun katsotaan sukupuolen mukaan, niin erityisesti nämä miehet, nuoret miehet, joissa siellä on sitten ehkä kun verrataan noihin suomalaistaustaisiin nuoriin miehiin, niin pikkusen useammin näkee sitä, että sen peruskoulun jälkeen ollaan menty töihin. Eikä ole sitten jatkettu jatkokoulutuksessa niin hanakasti. No sitten me kysyttiin näiltä nuorilta, jotka ei ole sitten jatkanut tosiaan koulussa, niin kysyttiin, että no minkä takia ei niin kuin opiskele sillä hetkellä. Ja tässä on, mitä nämä nuoret itse sitten niin kuin vastasivat, mikä heidän mielestään oli se syy. No täällä on iso ryhmä on niitä, jotka sanoo, että nykyinen koulutus on riittävä. Ja tässä porukassa nyt oli sit niitä, joilla olikin joku tutkinto. Eli tämä oli sinällänsä niin kuin ihan rationaalinen ja hyvä vastaus. Mutta sitten toinen iso ryhmä on nämä, jotka sanoo, että on mieluummin työelämässä. Ja tämä on nyt keskiarvo kaikista nuorista, jotka ei opiskele, mutta se oli vielä pikkusen isompi niissä, joilla ei sen perusasteen jälkeen ollut mitään koulutusta. Eli siellä näkyy näitä poikia, jotka on niin kuin perusasteen koulun jälkeen niin kuin halunnut mieluummin sitten jatkaa työelämään. Ja tämä on ehkä myös sellainen yksi viesti, niin kuin mitä voisi viedä sinne niin kuin oppilaanohjauksen puolelle. Että se,
niin kuin tosiaan viittasin jo aikaisemmin niihin työllisyystilastoihin koulutuksen mukaan, että meidän yhteiskunnassa nykyään ja niin kuin entistä enemmän tulevaisuudessa, eli sit niin kuin mitä nämä nuoret tulevaisuudessa elämässään kohtaavat, niin sillä perusasteen koulutuksessa on hirveän vaikea pysyä siellä työmarkkinoilla ja niin kuin saada hyvää asemaa. Että se mihin niin kuin, minkä takia tämä päätös on tehty näin, että miksi ollaan haluttu sit peruskoulun jälkeen mennä suoraan sinne työmarkkinoille. Et olisiko siellä tarvetta niin kuin enemmän niin kuin informaatiota siitä niistä työmarkkinoiden realiteeteista, että mitä sit odottaa, että jos ei siihen jatkokoulutukseen panosta. No sitten muita syitä, mitä täältä nähdään, täällä on muu syy. Ne nuoret, joille ei sit ikään kuin näistä valmiista vaihtoehdoista mikään tuntunut sopivalta. Siellä näkyy paljon sitten niitä tyttöjä, mistä puhuttiin jo aikaisemmin, että jotka on sitten peruskoulun jälkeen orientoitunut enemmän sit siihen, että haluaa niinku perustaa perheen. Myös niitä, jotka on käynyt lukion ja ei sit halua jatkaa jatkokoulutukseen, vaan on perustamassa perhettä. No sitten meillä kuitenkin on esimerkiksi 8% niitä, jotka ei opiskele sen takia, että heidän kielitaitonsa ei riitä. Tämä olisi niinku selkeä tilaus kielenopetukselle tuossa nivelvaiheessa. Ja sitten on heitä, jotka ei ole päässyt opiskelemaan, vaikka on hakenut tai ei ole löytänyt kiinnostavaa opiskelupaikkaa, johon voisi hakea. Myös jonkun verran niitä, joilla ei ole varaa. Se saattaa liittyä osin tähän, että mennään mieluummin työelämään eikä jatketa sitten niin kuin koulutuksessa. No sitten toinen tosi niin kuin tärkeä ja huolestuttava löydös on tämä vanhempien koulutusasteen vaikutus. Mä puhuin tuossa aikaisemmin siitä vähän koulutetun ulkomaalaistaustaisen väestön työllistymisestä ja siitä, että vähän koulutetun väestön osuus on kaksinkertainen ulkomaalaistaustaisessa väestössä verrattuna suomalaistaustaisiin. Ja tämä on nyt sitten yksi semmoinen, mikä heijastuu näiden nuorten tilanteeseen, koska heillä on kaksinkertainen mahdollisuus, että heidän vanhempansa on hyvin vähän koulutettuja. Ja kun me katsotaan sitä NEET-indikaattoria, minkä mä vilautin tuossa alussa, niin me havaitaan, että tämä vanhempien koulutus on semmoinen, mikä tasaa tätä todennäköisyyttä olla työn ja koulutuksen ulkopuolella tosi paljon. Tämä on nyt se, mitä Hanna Sutela tuossa keskustelussa sen työmarkkinaosion jälkeen mihin hän viittasi. Eli jos vanhemmilla on korkeintaan perusasteen koulutus, niin sekä suomalaiset että ulkomaalaistaustaisista nuorista noin 20% on koulutuksen ja työn ulkopuolella. Sen sijaan, jos vanhemmilla, vähintään toisella vanhemmalla, on korkea-asteen koulutus, niin tämä osuus on paljon pienempi. Ja tämä näkyy myös, jos olette seurannut varmaan esimerkiksi PISA-tutkimuksen tuloksia, niin tämä sama vanhempien koulutustaustan vaikutus näkyy myös oppimistuloksissa. Ja me nähdään, että tämä niin kuin perhetausta vaikuttaa entistä enemmän meidän nuorten tulevaisuuteen. No siitä otetaan ihan tämmöinen niin kuin kevyt vertailu, että ikään kuin mikä on tämän Suomen tilanteen, mikä se on niin kuin suhteessa muihin maihin. Me nähdään täällä tämä maahanmuuttajien NEET-aste sinisellä. Suomi on täällä näin. Ruotsissa tilanne on selkeästi parempi myös kantaväestön nuorten tai suomalaistaustaisten nuorten osalta, tai ruotsalaistaustaisten tietysti Ruotsissa. Mutta sitten jos verrataan EU-hun, niin EU-keskiarvoon, niin siihen nähden meillä sitten kuitenkin niin kuin on ehkä kohtuullisen hyvin hanskassa tämä. No sitten mä haluaisin siirtyä tässä vähän niin kuin toiseen näkökulmaan näiden nuorten tilanteesta, eli etniseen identiteettiin. Meillä oli mahdollisuus laittaa tämmöinen niin kuin erittäin yksinkertainen kysymys tähän meidän tutkimukseen siitä, miten nämä nuoret itse määrittelee itsensä. Siitä, että kuinka suomalaiseksi he itsensä tuntee, ja sitten toisaalta, että kuinka paljon he identifioituu siihen omaan taustamaahansa, esimerkiksi kuinka virolaiseksi tai venäläiseksi tai somalialaiseksi he itsensä tuntee. Ja tämä on tämmöinen sosiaalipsykologiaklassikko, tämmöinen identiteettinelikenttä, mikä me tästä sitten saadaan. Eli meillä on niitä nuoria tai niitä ihmisiä, jotka samaistuu paljon sekä suomalaisuuteen että siihen omaan taustamaahansa, ja sitten tätä voidaan nimettää vaikka integraatioksi, tämmöistä orientaatiota. No sitten on heitä, jotka samastuu paljon suomalaisuuteen, mutta sitten ei lainkaan siihen omaan taustamaahansa, ja tätä kutsutaan sulautumiseksi tai assimilaatioksi kansainvälisissä julkaisuissa.
Ja sitten taas on heitä, jotka samastuu paljon siihen omaan taustamaahansa, mutta sitten ei laikaan suomalaisuuteen. Ja tätä voidaan kutsua eristäytymiseksi tai separaatioksi. Ja sitten heitä, jotka ei koe identifioituvansa kumpaankaan näistä ulottuvuuksista. Näissä me kysyttiin sitten vielä avakysymyksellä, että niinku miten he itse niinku määrittelee sen identiteettinsä. Ja sitten mikäli sieltä löytyy jotain muita etnisiä ryhmiä, niin korjattiin sopivaan kategoriaan. Mutta sitten jonkun verran oli myös näitä, jotka koki itsensä vaikka maailman kansalaiseksi tai niin kuin johonkin tämmöiseen, niin kuin vaikka helsinkiläiseksi tai siihen paikallisyhteisöön, missä asuvat. Okei, no mutta jos me kurkataan vähän näitä tuloksia, niin tässä on väestön nämä identiteettistrategiat iän mukaan. Ja täällä on koko väestö ja sitten tässä mennään iän mukaan. Mitä me nähdään, niin täällä nuorissa, niin joka kolmas nuori samaistuu sekä suomalaisuuteen että taustamaahansa, eli kuuluu tähän integraatioryhmään. Se on niin kuin kohtuullisen iso osuus verrattuna noihin muihin ikäryhmiin. Tämä on tyypillistä myös muissa tutkimuksissa, kun katsotaan kansainvälisesti. Se, mikä näkyy, että sitten täällä vanhemmissa ikäryhmissä tämä myös kasvaa, tämä integraation ja assimilaation osuus myös, mikä johtuu tosin siitä, että he on yleensä asunut aika pitkään Suomessa. No niin kuin mä sanoin tosiaan, niin tämä integraatio ja sulautuminen tai assimilaatio, niin ne yleistyy asumisajan mukaan. Eli mitä pidempään Suomessa on asuttu, niin sitä vähemmän on tätä eristäytymistä. Täällä isoimpana on nämä, jotka on ollut alle 5 vuotta, ja sitten kun mennään tänne näin, niin nämä on yli 10 vuotta tai syntynyt Suomessa. Ja sitten vastaavasti integraatio tai sulautuminen niin yleistyy sen mukaan, että ollaan asuttu pidempään. Tämä on ihan loogista, ja näin se yleensä menee myös muissa tutkimuksissa. Se, mitä mä haluaisin nostaa tästä esiin, on tämä Suomeen muuttamisikä, nämä tulokset Suomeen muuttamisiän mukaan. Eli jos me katsotaan näitä identiteettiorientoituja sen mukaan, että minkä ikäisenä on muuttanut Suomeen. Ja täällä erityisesti tämä harmaa palkki, eli henkilöt tai nuoret, jotka on syntynyt Suomessa tai muuttanut alle kouluikäisenä, eli käytännössä käynyt koulunsa täällä näin ja kasvaneet tässä maassa. Niin tietysti niin kuin heistä aika iso osa niin kuin luokittuu tähän integraatio- tai sulautumisorientaatioon, mutta sitten aika iso osa, 20% on kuvaa tai luokittuu tähän eristäytymiseen, ja sitten siihen päälle vielä 13% suunnilleen niin menee tähän vieraantumiskategoriaan tai sitten ei ole, niin kuin, ei ole osannut vastata tähän kysymykseen. Tämä on niin kuin aika iso osuus, on yhteensä joka kolmas tosiaan näistä Suomessa syntyneistä nuorista, jotka ei sitten, eli ovat joko eristyneitä tai vieraantuneita, eli eivät tunne itseänsä suomalaiseksi. Se on aika paljon. Ja no joo, mä ehkä tästä jatkan vielä. Eli minkä takia ehkä näin on, jos me otetaan tähän rinnalle jotain muita tutkimustuloksia. Esimerkiksi teillä oli THL Etnokitsissä ja sitten meidän UTH-tulokset näistä epäoikeudenmukaisista kokemuksista, niin siellä niin kuin nuorilla on myös sitä epäoikeudenmukaisen kohtelun kokemuksia. Ja Etnokitsissä oli koulukiusaamistuloksia, että siellä, niin kuin, siellä aika iso osa nuorista kuitenkin sit kokee tämmöistä, mikä ei varmaankaan ole semmoinen asia, mikä kauheasti edistää siihen yhteisöön kuulumista. Eli jos vedän yhteen sitten tätä, niin varhainen koulunkäynnin keskeyttäminen ja työn ja koulutuksen ulkopuolella oleminen on tosiaan paljon yleisempää ulkomaalaistaustaisille. Se näkyy erityisesti noissa, jotka on kouluiässä muuttanut. Se on semmoinen niin kuin aika hankala ikä. Eli tämän niin kuin ryhmän nuorten tukeminen siinä niin kuin peruskoulun ja toisen asteen opintojen aikana olisi erityisen tärkeää. Siinä on vaikeaa, kun tullaan, on kaikki identiteettikysymykset ja muut ihan niin kuin normaalistikin päällä. Ja sitten tulee vielä kielitaitoasiat. Se on tosi vaikea ikä muuttaa. Ja sitten toisaalta nostaisin tätä niin kuin opinto-ohjauksen merkitystä siinä. Justiinsa näiden nuorten tyttöjen tilanne, jotka sitten niin kuin kokee, että se niin kuin opintojen yhdistäminen siihen perheen perustamiseen ei välttämättä sit jotenkin niin kuin onnistu, että minkälaista tukea siihen saisi. Ja osittain siellä oli sitten porukkaa, jotka ei kielitaidon takia pystyneet jatkamaan opinnoissa.
No, sitten tämä koulutuksen periytyminen, eli miten me voitaisiin tukea näitä vanhempia, joilla itsellään on niin kuin varsin heikko koulutustausta, niin miten me voitaisiin heitä auttaa, jotta heidän lapsensa sitten niin kuin pärjäisi paremmin tässä koulujärjestelmässä. Mulle ainakin heti itselle tulee mieleen, että miten meidän nykyinen niin kuin oppilaanohjaus toimii ja niin kuin nämä kotivanhempisuhteet, onko täällä Wilman käyttäjiä? No niin, jokunen ainakin, ehkä neljäsosa. Niin, että kun me mennään paljon tämmöisten sähköisten välineiden kautta, mä en tiedä teistä, mutta ainakin mulla on paljon näitä kokemuksia, missä tietää, että lasten luokkakavereilla, niin niillä on itsellänsä sitten ne Wilman salasanat ja ne kuittailee itse poissaolonsa, koska vanhemmat ei osaa suomea tai ei osaa käyttää internettiä. Niin tosi vaikeitahan se on vanhemmille tämmöisessä tilanteessa sitten niin kuin auttaa siinä koulunkäynnissä. Ja toki, että niin kuin minkälainen ymmärrys vanhemmilla sitten on siitä koulutuksen merkityksestä. Ja just nuorten tyttöjen kanssa, että miten Suomessa niin kuin sen äitiyden voi ehkä yhdistää siihen jatkokoulutukseen ja työelämässä olemiseen. Eli tämmöisiä ratkaisuja mä ehkä niin kuin toivoisin, että päästäisiin näistä keskustelemaan, että mitä siellä voisi tehdä siellä kouluissa ja niiden vanhempien kanssa myös. Ja sitten toki tästä suomalaisuuden kokemisesta, että miten tuntee kuuluvansa tähän yhteiskuntaan. Että jos ne nuoret, jotka on syntynyt täällä ja käynyt koulunsa täällä, ei tunne itseään suomalaisiksi, niin onhan se aika ikävää, että mitä se kertoo meidän suomalaisuuden käsitteestä. Meillä tehtiin semmoisia laadullisia haastatteluja tässä ennen kuin näitä kysymyksiä sit pistettiin tuonne varsinaiseen tiedonkeruuteen, niin siellä oli semmoisia kommentteja, että suomalaisuuden käsite koetaan hyvin semmoisena ahdasmielisenä ja niin kuin ulos sulkevana. Ja jos ulkomaalaistaustaisena sanon, että mä koen itseni suomalaiseksi, niin kuin jotkut suomalaiset suhtautuu siihen kauhean negatiivisesti ja niin kuin tavallaan poissulkevasti, että mitä me voidaan tehdä niin kuin julkisessa keskustelussa ja toki sitten ihan jokapäiväisessä keskustelussa, että miten se suomalaisuus voisi olla sellainen haluttava käsite ja sellainen, mihin niin kuin saa jokainen kuulua. Ja toki kaikki syrjintä ja kiusaaminen, niin se on iso ongelma ja sitä pitäisi vähentää. Mutta mä päätän tähän näin. Toivottavasti teiltä tulee hyviä ideoita, että miten saataisiin tilannetta paremmaksi. Hyvä, jälleen kerran kiitos paljon Liisalle ja nyt sitten niitä vaikka ideoiden jakoa, jos ei kysymyksiä tai sitten kysymyksiä ja kommentteja. Vielä tuosta kielen oppimisesta tai oppimattomuudesta, että varmaan yksi asia siinä olisi sellainen, että pitäisi olla erilaisia tapoja opiskella, kun kaikki ei pysty koulussa olemaan ja oppimaan sillä tavalla, että istutaan luokassa ja koitetaan päntätä päähän sanoja ja kaikkea muuta, että pitäisi olla semmoista toiminnallista, missä voi tehdä jotain järkevää ja olla muiden kanssa ja samalla oppia kieltä. Ja luulen, että se olisi joillekin nuorille paljon parempi kuin tämmöinen, että koitetaan väkisin oppia ja sitten turhaudutaan siitä, kun ei opita kuitenkaan. Ja että joskus se on vähän liian yksipuolista se opiskelu myös. Ja tosi hyvä kommentti. Toi varmaan on niin kuin osa syy siihen, kun puhuttiin siitä, että mikä on motivaatio mennä peruskoulun jälkeen suoraan työelämään, niin varmaan takana voi olla niin kuin just ehkä tämä, että tavallaan se semmoinen koulun penkillä istuminen kyllästyttää, että haluaa jotain muuta. Joo, Maili Malin siirtolaisuusinstituutista. Olitkohan sä siellä Kelan syrjäytymisen ehkäisyn mestarikoulussa, kun siellä nämä kasvatustieteilijät, monetkin puhuu sitä, että nuorista pidetään hyvää huolta perusopetuksesta niin kuin 9. luokkaan asti ja keskeyttäminen on ihan olematonta siihen ikään asti. Mutta sitten just tämä uusi lukiosysteemi ja toisen asteen opetus, niin nuoret on aika vapaita, ne tarvitsisi jotenkin semmoista kiinnipitävää ympäristöä tai aikuista. Et se on ihan simppeli juttu, mutta tästä ei ole nyt puhuttu, mä en ole kuullut siitä puhuttavan muuta kuin siellä Kelan seminaarissa. Mutta kasvatustieteilijät on varmaan puhunut siitä enempikin. Joo, en ollut paikalla, mutta kuulostaa kyllä tosi oikeansuuntaiselta arviolta, että kyllä ainakin niin kuin meidän tulokset tukee hyvin vahvasti tuota. Olen Pia Vappula Järvenpää maahanmuuttajatoimistossa ja siellä työvalmentajana. Ja
Meillä on Järvenpäässä paljon näitä yksin alaikäisenä turvapaikanhakijoina tulleet nuoria, ja tässä korostui perheiden merkitys. No, heillä ei ole perheitä täällä, ja sitten tämä edellinen kommentti, mitä tässä sanottiin, että nimenomaan tarvitaan niitä, jotka on siinä rinnalla ja ohjaamassa ja selkeästi näyttämässä niin kuin semmoista suuntaa, mihin mennä. Ja ylipäänsä se yhteiskunnallinen tietoisuus ja se tietoisuus, mitä mahdollisuuksia on tarjolla, voi olla hyvin heikko näillä nuorilla. Niin sitten tämmöinen vahva verkostoyhteistyö korostuu siinä, että sitä tietoa olemassa olevista koulutuspoluista, nimenomaan räätälöidyistä poluista, olisi saatavilla. Ja nyt on kyllä hieno, kohta tulee mahtava hankkeesta joku kertomaan, niin näitä on olemassa hienoja mahdollisuuksia. Otetaanko tässä nyt sitten vähän niin kuin aasinsillalla mahtava hanke tänne estraadille?